Hei, hän on tullut takaisin. Luulet, että hän oli mennyt. Wait. You're not Timo. How did you get in here? This is a government restricted area. Well, that doesn't matter now. Just listen to me carefully. This is not a normal cottage that you walked in. We don't know how, but this place traps people in a loop. If you want to leave alive, you need to follow my instructions. What you see right now is the original state. Look around and memorize it well. Whenever you try to leave, you'll be back in this cottage, right here, like an infinite loop. But something in the cottage may change. We call that a anomaly. If you find one of these anomalies, you need to walk out the back door, through the emergency exit. If there are no anomalies, use the front door. If you make the correct choice, the number on this laptop screen will go up. We believe the loop should end when the number reaches 8. Pay attention. You might make it out. Now, go through the front door. Oh, one more thing. You have my sympathies. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Nyt vuorossa säätiedotus. Tiedotukseen sisältyy varoituksia. Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita, odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeä ja koulua, mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön ali 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaa. Päivän ylin lämpötila tänään 15–21, huomenna 20–26 astetta. Yön alin 3–9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkoa. Illemmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13–20, yön alin 3–7 astetta. Lämpimintä Tornionjokolaaksossa, heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa, Kemi ja Keminmaa. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Päivällä rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3–7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen ja etelä- ja lounaan välistä tuulta, hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6–10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri, lounaistuulta 6–10 metriä sekunnissa, Perämerellä 8–12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman, aamulla 6–10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2–6 metriä sekunnissa, yöstä alkaen 4–7 metriä sekunnissa, myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, muuten hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila +11 astetta, tuuli itäkakko 4 metriä sekunnissa selkeä, näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki 10, Kaakko 2, puolipilvistä 46, Orrenkruppi.
Selkeää 50. Jussaree 9, länsi 6, selkeää 20. Hanko Tuliniemi 10, länsi 3, Russaree 10, länsi 5, lounas 3. Etelä 4, selkeää 40, etelä-lounas 6, Vilsantti 14, Pohjoiskoillinen 2, 50. Kotka-Säntö 16, etelä 2, selkeää 50, Rajakari 10, lounas 3, Fagerholm 9, etelä-kaakko 3, Kummelingen 11, etelä-kaakko 4, selkeää 20, Nyman 9, etelä 10, selkeää 47, Märket 10, etelä 10, Isokari 9, etelä-kaakko 9, selkeää 20. Kylmäpihlä 13, etelä 10, selkeää 42. Tahkoluoto 11, etelä 8, selkeää 50. Podagrund 8, etelä-kaakko 10, selkeää 47. Bredgret 14, etelä 7. Stursboden 7, etelä 8. Valassaaret 8, etelä 9, Kallan 10, lounas 12, Tankkarne 15, etelä-lounas 9, selkeää 50, Ulkokalla 6, lounas 9, Nahkiainen 7, lounas 11, Raahe 10, etelä-lounas 11, 50, Oulu Vihreä Saari 15, lounas 8, 20, Marjaniemi 6, etelä 10, selkeää 20, Kemi 1 5, lounas 5, ajos 7, itäkaakko 4, selkeää 50. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Nyt vuorossa säätiedotus. Tiedotukseen sisältyy varoituksia. Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita, odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa, mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja, mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön alin 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän ylin lämpötila tänään 15–21, huomenna 20–26 astetta. Yön alin 3–9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Illemmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13–20, yön alin 3–7 astetta. Lämpimintä Tornionjokolaaksossa, heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa Kemi ja Keminmaa. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Päivällä rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3–7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen ja lounaan korjaa, etelä- ja lounaan välistä tuulta, hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6–10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys.
Merenkurkku ja perämeri. Lounaistuulta 6-10 metriä sekunnissa. Perämerellä 8-12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman. Aamulla 6-10 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen 4-7 metriä sekunnissa. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja. Muuten hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila +11 astetta. Tuuli itäkakko, 4 metriä sekunnissa selkeää. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki, 10, Kaakko 2, puolipilvistä 46. Orrengrund 10, Etelä-Lounas 1, selkeää yli 20. Emäsalo 9, Kaakko 5, Kalpoidagrund 11, Kaakko 5, Tolkki 9, Kaakko 5, Harmaja 9, Kaakko 3, selkeää 19, näkyvyyttä 10, Lounas 2, Pokatsää 10, Länsi-Lounas 4, selkeää 50. Jussaree 9, Länsi 6, selkeää 20. Hanko Tulliniemi 10, Länsi 3, Russaree 10, Länsi 5, Lounas 3. Etelä 4, selkeää 40, Etelä-Lounas 6, Vilsantti 14, Pohjois-Koillinen 2, 50. Kotka-Säntö 16, Etelä 2, selkeää 50, Rajakari 10, Lounas 3, Fagerholm 9, Etelä-Kaakko 3, Kummelingen 11, Etelä-Kaakko 4, selkeää 20, Nyman 9, Etelä 10, selkeää 47, Märket 10, Etelä 10, Isokari 9, Etelä-Kaakko 9, selkeää 20, Kylmäpieli 3-9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Ilmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13-20. Yön alin 3-7 astetta. Lämpimintä Tornionjokon-laaksossa heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa, Kemi ja Keminmaa. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä yön mittaan tuuli heikkenee hieman. Aamulla 6-10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen 4-7 metriä sekunnissa. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja 50. Kotka-Säntö 16, Etelä 2, selkeää 50, Rajakari 10, Lounas 3, Fagerholm 9, Etelä-Kaakko 3, Kummelingen 11, Etelä-Kaakko 4, selkeää 20, Nyman 9, Etelä 10, selkeää 47, Pötälä 20-25 astetta ja yön ali 5-10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen pouta. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, aikoin alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Päivällä rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3-7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen ja lounaan korjaa, etelä- ja lounaan välistä tuulta, hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6-10 metriä sekunnissa. Etelä 8, selkeää 50, Podagrund
8, eteläkaakko 10, selkeää 47, Bredgret 14, etelä 7, Storsboden 7, etelä 8, Valassaaret 8, etelä 9, Kallar 10, lounas 12, Tankkarne 15, etelä-lounas 9, selkeää 50, ulkokalla 6, lounas ja enimmäkseen pouta. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän ylin lämpötila tänään 15-21, huomenna 20-26 astetta. Yön alin 3-9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä 10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja perämeri. Lounaistuulta 6-10 metriä sekunnissa, perämerellä 8-12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman, aamulla 6-10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa, yöstä alkaen 4-7 metriä sekunnissa, 9, eteläkaakko 3, Kummelingen 11, eteläkaakko 4, selkeää 20, Nyman 9, etelä 10, selkeää 47, Märket 10, etelä 10, Isokari 9, eteläkaakko 9, selkeää 20, Kylmäpihlä 13, etelä 10, selkeää 42, Tahkoluoto 11, etelä 8, selkeää 50, Podagrund 8, eteläkaakko 10, selkeää 47, Bredgret 14, etelä 7, Storsboden 7, etelä 8, Valassaaret 8, etelä 9, Kallan 10, lounas 12, Tankkarne 15, etelä-lounas 9, selkeää 50, ulkokalla 6, lounas 9, Nahkiainen 7, lounas 11, Raahe 10, etelä-lounas 11, 50, Oulu Vihreä Saari 15, lounas 8, 20, Marjaniemi 6, etelä 10, selkeää 20, Kemi 1 5, lounas 5, ajos 7, itäkaakko 4, selkeää 50. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Saari lämpötila plus 11 astetta. Tuuli itäkakko 4 metriä sekunnissa, selkeää. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki 10, kaakko 2, puolipilvistä 46, Orrengrund 10, etelä-lounas 1, selkeää yli 20, Emäsalo 9, kaakko 5, Kalpodagrund 11, kaakko 5, Tolkki 9, kaakko 5, Harmaja 9, kaakko 3, selkeää 19, Mäkiluoto 10, lounas 2, Pokatsär 10, länsilounas 4, selkeää poutaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja, mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20-25 astetta ja yön ali 5-10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän ylin lämpötila tänään 15-21, huomenna 20-26 astetta. Yön alin 3-9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Illemmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13-20.
Yön alin 3–7 astetta. Lämpimintä Tornionjokolaaksossa, heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelässä, 9, selkeää 20. Kylmäpielää 13, etelä 10, selkeää 42. Tahkoluoto 11, etelä 8, selkeää 50. Bodagrund 8, etelä 10, selkeää 47. Yön alin 3–9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Ilmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13–20. Yön alin 3–7 astetta. Lämpimintä Tornionjokolaaksossa, heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa. Lounas 11, Raahe 10, Etelä-Lounas 11, 50. Oulu Vihreäsaari 15, Lounas 8, 20. Marjaniemi 6, Etelä 10, selkeää 20. Kemi 1, 5, Lounas 5, Ajos 7, Itäkauppa 4, selkeää 50. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Nyt vuorossa säätiedotus. Tiedotukseen sisältyy varoitus. Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita, odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa, mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön alin 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän ylin lämpötila tänään 15–21, huomenna 20–26 astetta. Yön alin 3–9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Ilmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13–20. Yön alin 3–7 astetta. Lämpimintä Tornionjokolaaksossa, heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Kylmäpiiltä 13, etelä 10, selkeää 42. Tahkoluoto 11, etelä 8, selkeää 50. Bodagrund 8, etelä 20 länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa Kemi ja Keminmaa. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Päivällä rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3–7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen ja korjaan, etelä- ja lounaan välistä tuulta, hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6–10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri, lounaistuulta 6–10 metriä sekunnissa, Perämerellä 8–12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman, ilman 9, etelä 10, selkeää 47. Märkät 10, etelä 10, Isokari 9, etelä 9, selkeää 20.
Kylmäpilä 13, etelä 10, selkeää 42, otettavassa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa, mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön ali 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihteleva eteläkaakko 10, selkeää 47, Bredgret 14, etelä 7, Storsboden 7, etelä 8, Valassaaret 8, etelä 9, Kallan 10, lounas 12, Tankkarne 15, etelä-lounas 9, selkeää 50, Ulkokalla 6, lounas 9, Nahkiainen 7, lounas 11, Raahe 10, etelä-lounas 11, 50, Oulu Vihreäsaari 15, lounas 8, 20, Marjaniemi 6, etelä 10, tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen pouta. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän ylin lämpötila tänään 15–21, huomenna 20–26 astetta. Yön alin 3–9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Ilmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13–20, yön alin 3–7 astetta. Lämpimintä Tornionjokolaaksossa, heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa, Kemi ja Kemi. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Päivällä rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3–7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen ja etelä- ja lounaan välistä tuulta, hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6–10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri, lounaistuulta 6–10 metriä sekunnissa, Perämerellä 8–12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman, aamulla 6–10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvänä kaakko 2, puolipilvistä 46, Orrengrund 10, etelä-lounas 1, selkeää yli 20. Emäsalo 9, kaakko 5, Kalpodagrund 11, kaakko 5, Tolkki 9, kaakko 5, Armeja 9, kaakko 3, selkeää 19, Mäkiluoto 10, lounas 2, Pokatsää 10, länsilounas 4, selkeää 50. Jussantti 14, Pohjois-Koininen 2, 50. Kotka Sandor 16, etelä 2, selkeää 50, Rajakari 10, lounas 3, Fagerholm 9, eteläkaakko 3, Kummelingen 11, eteläkaakko 4, selkeää 20, Nyman 9, etelä 10, selkeää 47, Märket 10, eteläkaakko 9, selkeää 20, Kylmäpilä 13, etelä 10, selkeää 42, Tahkoluoto 11, etelä 8, selkeää 50, Podagrund 8, eteläkaakko 10, selkeää 47, Bredgret 14, etelä 7, Storsboden 7, etelä 8,
Alassaaret 8, Etelä 9, Kallan 10, Lounas 12, Tankkarne 15, Etelä-Lounas 9, Selkeää 50, Ulkokalla 6, Lounas 9, Nahkiainen 7, Lounas 11, Raahe 10, Etelä-Lounas 11, 50, Oulu Vihreäsaari 15, Lounas 8, 20, Marjaniemen 6, Etelä 10, Selkeää 20, Kemi 1 5, Lounas 5, Ajos 7, Itäkaakko 4, Selkeää 50. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Nyt vuorossa säätiedotus. Tiedotukseen sisältyy varoitus. Maan keski- ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita, odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa alueella selkeää ja poutaa, mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja, mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön ali 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. Iltapäivällä alueen